eri muodoissa. Niin se mennään. Battle Royale. Näytän. Jengi tulee. Eli tiedäkää sit tonne, ettei ne vahingoskaan pääse. Mä kerros molemmat. Ei vittu, tää on ihan paska tää ase. Yläkerras yks. Ei ollu paljon armoria. Tos. Se sun vieressä oikealla. Tässä on kahden tiimi. Se sun vieressä on yks, hyppä vaan alas jos pystyt. Aa, se oli... Näköjään oli vaan... Katon toisessa päässä se. Se tota joka mun tipus. Se on vieläkin merkattuna. Siinä on nyt yks downissa. Downissa mikä emme merkkasin, joo. Mä oon, tää oli ihan alhaalla. Hyvä. Less than 10 enemies remain. Jesy siellä hoitaa. Mulla on vittu 0 killi. Mitä vittu? On ylhäällä. Vaippi. Tää vaippas taas tiimi. Yks vihuaa. On tuolla. Tos mökis. Okay. Mä flänkkään tohon. Hehehehe. Vittu hyvä, mulla on 0 killii. Ei vittu. Ei vittu. Whatsappin upotteesta ei sit tuu, koska mä katon niinku ihan ne niinku ihan alusta loppuun. Enkä lopeta niinku sekuntinkaan ennen loppuun. Tuo on semmonen rundi.